Täällä kuvataan! Tervetuloa meidän kanavalle. Meillä on teille suositus. Jälleen kerran oivallinen suositus. Ja se ei ole tälläkään kertaa kuitenkaan huolellinen suositus, vaan uusi elokuva, joka löytyy Yle Areenasta. Ja se on tietenkin Doc Venturesinkin ohjelmistoon liittyvä upouusi I Am Greta. Man måste ju skilja. Vad ska jag min utbildning till om det inte finns någon framtid? I am protesting about the climate crisis because what we are doing now, future generations can't change. So I must do what I can. Kuten fiksuimmat jo arvaskin, niin kyse on tietenkin ruotsalaisesta ilmastoaktivistista Greta Thunbergistä. Leffa seuraa tätä teiniaktivistin matkaa aina ensimmäisestä koululakosta kansainvälisen ilmastoliikkeen kasvoksi saakka. Greta, you know Greta? Greta intresserar sig utav klimatet och har blivit riktigt lurad av alla lögner som samhället matar henne. Fuck Greta! Hämmästyttävä matka ja todella lähelle ohjaaja Nathan Grossman on kyllä päässyt. On hullua kelata, miten tommonen nuori mimmi päätyy niinku Time-lehden vuoden henkilöksi. Puhuu YK:n huippukokouksessa, purjehtii Atlantin yli ja puuhaa vaikka mitä hämmästyttävyyttä. Ja kun sitä kelaa, ei voi tietenkään olla ajattelematta sitä, mitä sitä itse on samanikäisenä saanut aikaiseksi. Mutta nyt itse asiassa katsotaan, kuinka hyvin me oikeasti tunnetaan toisemme. Eli kuutamolla hengessä esitetään tarinoita meidän nuoruudesta ja katsotaan, onko ne totta vai fake news. Sitten alkaa Tuomas kertomaan tarinaa sieltä. Joo. Kato se, no niin, eli tästä voi päätellä, hän katsoo kännykästä väitteen, ei varmasti ole totta, koska ei muista. Siis miettikää, millaista on semmoisen tyypin elämä, joka elää jatkuvassa valheessa, joten koko ajan muistaa hullun määrän kusetuksen. Okei, ensimmäinen väite kuuluu näin. Mä oon ollut 11-vuotiaana opettamassa Suomen presidentille tähtitiedettä. Mikä väite? 14-vuotiaana, eli about silloin, kun Greta Thunberg suunnitteli näitä ilmastolakkoja, itse olen viettänyt railakkaan illan ravintolassa juoden olutta ja suoden hyvää ruokaa. Mä oon ollut vuoden henkilö yhdessä merkittävässä aikakauslehdessä nuorempana kuin Greta Thunberg. Olen saanut yläasteella jälkiistuntoa Punaisen Ristin nälkäpäiväkeräyksen rahojen kavaltamisesta. Taas kattoo kännykästä, viittaa kusetukseen. Mä oon näytellyt kansainvälisessä amerikkalais-suomalaisessa draama-elokuvassa alle 10-vuotiaana. Olen ollut 10-vuotiaana laittomasti lapsitöissä. Eli tunnan väitteet olivat. Olen opettanut Mauno Koivistolle tähtitiedettä 9-vuotiaana. Hetkinen, no niin, nyt tähän kuuluu siis se, että mä saan nyt esittää tarkentavia kysymyksiä. Ei tietenkään. Siis totta kai. Nyt mä esitän tarkentavia kysymyksiä. No, kuuluuko tähän semmonen? Kuuluu, Joo, sun pitää vastata niihin. Sä saat tietenkin puhua paskaa, jos sä haluat, mutta mä tutkin sun kehon kieltä kuulostelijan ominaisuudessa. Joo, eli Suomen presidentti 11-vuotiaana. Kukas tää presidentti oli? Mitä? Kukas tää presidentti oli? Mauno Koivisto. Sit se olisi ollut siitä ihan selvää, että mä en muista sitä. Joo, totta kai mä muistan. Opettamassa tähtitiedettä 11-vuotiaana, se on ollut siis 85. Missä se tapahtuu? Eihän mä sulle tietenkään kerro tätä. No pakkohan sun on kertoa, en missä tiedä, en tietenkään. Ei tässä ole mitään ei, koska sit sä rupeet pikkuhiljaa niin kuin olemaan silleen, että okei. Nyt siis se kysymykseen. Se on tämän konseptin idea, onko? Että on, että sä tavallaan niin kuin joudut kiemurtelemaan niistä silleen smoothisti veke. Eli missä tää tapahtui, tää Maunon opettaminen? Ruotsin yliopistossa. Ruotsin yliopistossa. Kyllä. Tää on nyt jo niin yksinkertainen asia, että on ihan täyttä shaisee. Olitte sitten laivalla mennyt sinne yli vai? Joo, se oli lomien aika. Lomien aika, okei. Okay. Oliko Juho-veli mukana? Kyllä. Olitteko koululuokan kanssa siellä? Vai ihan ei, mä olin yksin lensin sinne. Yksin lensin, mutta Juhon kanssa samaan aikaan. Niin. Nyt narahti jo tossa, eli shaisee. No, mitäs tää menikään? Mä oon ollut vuoden henkilö eräässä merkittävässä aikakauslehdessä. Aika kova väite, joka ei niinku tietenkään pidä paikkaa. On se tietenkin mahdollista, että sä oot ollut tietsä, joku vuoden sammontakoja kesäleiriläinen siinä niinku sammontakojen pienessä raittiusseuran lehdessä. Pystyt sä valottaa, että niinku, et oliko siinä joku erityistaito, joka veisut sinne vuoden henkilöksi? No siis yleinen skilleys. Yleinen skilleys. Vitun kova väite. Ei saatana.
Mä veikkaan, että sua on haastateltu johonkin, tiedätkö, jossain liikennevaloasiassa, tiedätkö, Hesariin tai jotain. Onko nämä kivat nämä uudet liikennevalot nyt on turvallinen koulumatka sinulla Tuomas? No niin, eli ei, sä vastaat. No niin, mä mä päätän myöhemmin. Mä uskon, että toi on jossain Hämiltavalla totta. Okei. Okei. No niin. Mä oon näytellyt kansainvälisessä amerikkalais-suomalaisessa draama-elokuvassa alle 10-vuotiaana. Tietenkin kuulostaa jälleen kerran täydeltä fuulalta, mutta toi itse asiassa kyllä mä sen tiedän, että et sähän oot kyllä ollut lapsinäyttelijä. Et ehkä niin paljon kuin veljesi ovat olleet, mutta oot kuitenkin ollut. Ja se, että se on amerikkalais-suomalainen, se tietenkin, että siinä on joku, tiedätkö, jenkeistä Suomeen muuttanut maahanmuuttaja silleen, että spiikannut jonkun läpän, niin 80-luvulla se riitti Suomessa. Se oli erittäin kansainvälistä meininkiä. Täytyy muistaa, että Suomi oli hyvin erilainen silloin. Mä oon itse asiassa nähnyt sen elokuvan. Mä muistan, että on ollut semmoinen elokuva kuin Lumikuningatar, joka oli tämmöinen siihen aikaan aika iso fantasiatuotanto. Ja muistatko sun roolihenkilön nimeä? En. Itse siellä on niin pitkä aika. Pertti Peräreikki. Viimeinen väite, lähden sieltä purkaa. Näytteleminen draama-elokuvassa. Kyllä, pitää paikkansa, uskon. Lumikuningatar, elokuva, jossa hän on veljensä kanssa, Juhon kanssa, esittänyt jotain pakkaslasta. Jotain satuhahmoa, pyörinyt siellä. Se oli hyvin teatterimainen. Ja sitten tämä vuoden henkilö merkittävässä julkaisussa on ollut just joku tyyli 4H-kerhon lehti ja valtakunnallisesti ilmestyvä, jossa hän on ollut vuoden 4H-kerholainen Katajanokan kompostityöryhmän aktiivisin osallistuja. Ja tämä ensimmäinen väite, että opettanut Mauno Koivistolle tähtitiedettä, on shaisseja. Olen opettanut Mauno Koivistolle tähtitiedettä alle 10-vuotiaana. Tämä tapahtui... Sä väitit ekaksi 11-vuotiaana. Mitä? Sä väitit ihan ensimmäisen väitteestä 11-vuotiaana. Mitä? Äsken sanoi 9, ihan aluksi sanoi 11, ja alle 10. Alkaa murenee korttitalo valheiden verkko. Joka tapauksessa. Olen opettanut Mauno Koivistolle tähtitiedettä vuonna 1985 Katajanokan ala-asteen koulussa. Myös Raimo Ilaskivi, sen aikainen pormestari, oli koulussamme. Ja selitin heille planetaarista järjestelmää, koska Katajanokan koulu oli luonnontieteisiin erikoistunut science koulu. Mutta se väitti mulle, jämä väitti mulle tukholmalaisen yliopistossa. No niin, mutta sä sanoit, että mä saan ukottaa. Sä sanoit, että saat ukottaa. Joo, siinä se oli ehkä muuta vähän konseptivirhe. Vuoden henkilö ei pidä paikkaansa. Vuoden henkilö pitää paikkaansa, hyvät naiset ja herrat. Minut on siis valittu jo ennen ensimmäistä vuottani vuoden henkilöksi Katso-lehdessä. Olin nimittäin vuoden vauva. Mitä helvettiä? Kyllä, minä ja kaksoisveljeni Juho oltiin Katso-lehden vuoden vauvoja, eli ennen ensimmäistä syntymäpäivääni. No toi on kova juttu. Kyllä. Ei helvetti kyllä. Sentään. Vuoden vauva. Siis olisi joku lähettänyt teidän fotot sinne niin. Siellä oli faija ja me kaksi läskiä vauvaa, jotka näytti äärimmäisen söpöiltä ja siitä oli muutaman sivun juttu. Oletko sitten pulleita vauvoja? Ei, semmosia just vauvamaisia. Maailman, tiedätkö, smoothempia vauvoja. Ihan mahtavaa. No sitten viimeinen. Eikö se ollut kysymyksessä Lumikuningatar? Ei, kyseessä ei ollut Lumikuningatar eikä myöskään amerikkalais-suomalainen elokuva. Eli siis vaan se oli valhetta? Ei. Se oli valhe, koska kyseessä oli saksalais-suomalainen elokuva Angelan sota. Sota-elokuva, jossa olin mukana, näin siellä jopa lähikuvissa pommisuojassa pelkäämässä 9-vuotiaana. Siis todella hyvin kusetettu. Olen viettänyt railakkaan illan ravintolassa syöden hyvää ruokaa juoden olutta 14-vuotiaana. Missä ravintolassa? Malmin Pickwick pubissa. No further questions, tämä pitää paikkansa. Tunnen sinut niin hyvin, että tiedän milloin vedit ensimmäisen tuoppisi ja tilasit sen vielä sanomalla, että yksi pitkä kiitos. Eikö niin? Saisiko yhden pitkän? Olen saanut jälkiistuntoa Suomen punaisellisten nälkäpäiväkeräyksen rahojen kavaltamisesta yläasteella. Väite ei pidä paikkaansa, koska et itse kavaltanut niitä rahoja lopulta. Tiedän sen. En edes kysy enempää näistä kysymyksiä jälleen kerran, koska valitsen kaiken, hyvät ihmiset, intuitiivisesti.
tunnen sut niin hyvin, että tiedän, että itse et kavaltaisi rahaa. Joku muu ystävä on ehkä voinut kavaltaa ja sä oot istunut sen puolesta. Sellainenkin ihminen Riku on. Ja kolme, olen ollut 10-vuotiaana laittomasti lapsityövoimana. No siis tämähän pitää ehdottomasti paikkansa. Moni katsoja ei välttämättä tiedä. Riku on tehnyt koko elämänsä töitä. Muistaa myös leveillä asialla. Kyllä. Ja muistaa myös syyllistää niitä, jotka eivät ole tehneet töitä. Koska sä menit Malmin Prismaan duuniin jo 14-vuotiaana, mä oon aivan varma, että sä oot ollut laittomasti duunissa 10-vuotiaana. Se on ihan selvä, sä oot tehnyt jo sitä ennen. Sä oot itse asiassa jakanut mainoksia silloin. Sä oot heittänyt osan mainoksista myös roskiin. Se oli se laiton osuus. Et ole missään nimessä kavaltanut Suomen Punaisen Ristin rahoja. Se on täyttä valhetta, kaikki muut on totta, koska tunnen nämä tarinat. Tunnen sut läpikotaisin. Vei voiton, totta. Olen ollut laittomasti lapsitöissä ja olen tosiaan jakanut mainoksia vaan jaoin niitäkin, mutta jaoin siis ehdottomasti Alueuutiset nimistä julkaisua Helsingin Kruununhaassa. Mutta joskus kun väsähdin ja sitten oli muutama rappu ja siihen aikaan asui puliukko ja pelkäsin mennä sinne ja heitin ne lehdet sitten roskikseen. Tääkin piti paikkansa, että olen ollut 14-vuotiaana ravintolassa viettämässä railakkaan illan. Tämä tapahtui Vänden kanssa. Lähdimme 8. luokan joulujuhlan jälkeen koteihimme, otimme kummatkin isämme palttoot, eli talvitakit päälle, ja lähdettiin ravintolaan. Läpi meni, vaikka taidettiin tilata kaksi pitkää. Syötiin pizzaa ja oltiin erittäin äijiä. Ja sitten että olisin saanut jälkiistuntoa punaisellisten jälkipäiväkeräyksen rahojen kavaltamisesta ei pidä paikkaansa, mutta kyllä sain jälkiistuntoa tämän nälkäpäiväkeräyksen. Se oli semmoinen pahvinen lipas, joka mulle annettiin jonain tukioppilaana tai luottamusoppilaan tehtäväksi kerätä, niin sen tärvelemisestä sain jälkiistuntoa. Koska no niin, mä arvasin, että sä et ole kavaltanut rahaa. Omasta mielestäni olin hauska, ja tein siihen kirkkoveneen siihen aukkoon, mistä tein rahaa, mutta hei, tuli eniten rahaa! Mutta väite oli silti fiktiota. Eli meikäläinen vei voitto. Tunna voitti. Winner takes it all! Näin on. Mutta tässä siis tarina siitä, minkälaisia me oltiin samanikäisinä, kun Greta tuli vuoden henkilöksi. Mutta mielenkiintoinen matka ja mielenkiintoinen ilmiö. Ja miettikää, miten voi yksi ihminen osuessaan ajan virtaan sopivalla hetkellä saada aikaan. Taisi tulla tollasen järjettömän ison joukkoliikkeen symboliksi. Senkin takia toi I Am Greta on super mielenkiintoinen dokkari katsottavaksi. Maailmasta ymmärtää taas vähän enemmän. Yyteröikää. Näin on. Ja tilatkaa se kanava täältä. Taas tulee lisää matskua, eli contenttia pukkaa. Se oli tässä, eikä missään minien peris.